Jälkiruuaksi. Kone sonne! Te koskot lähden röökille kesken kaiken. Mä olen ihan samaa mieltä. Vittu. No niin! Sinne meni! Ismo, lopeta! Seppo. Vähän... Ismo! Mene pois mun kodista. Ai Oonalle! No niin! Kärsivällisyys näissä puuhissa on tärkeää. Helvetti! Tyttö, nyt hiljaa. Seis! Eikö me voida hoitaa tää asia jotenkin sivistyä? Joo! Helvetti! Homo! En ikinä. Voi hemmetin pitkä könsi. Homo! Vähän... Uunituoretta vasta leivottu paska. Oi. Helvetin sen lempikeksejä. Toiletissa. Hei tyttö! Hei! Kulta, saiskos pusuun?